Moi kaikille! Mä oon Näppituntuman Amria ja tää on mun käsityöblogin Näppituntuman ensimmäinen tämmönen videomuotoinen blogipostaus. Mun käsityöblogi Näppituntuma, joka löytyy osoitteesta amria2.vuodatus.net. Niin täytti just pari viikkoa sitten 10 vuotta. Eli mä oon 10 vuotta pitänyt käsityöblogia ja nyt ajattelin kokeilla tällaista videomuotoista postausta. Mä oon sellainen, että mä innostun hirveästi kaikesta uudesta. Ja mä oon nyt muutaman viikon katsellut noita neulepodcasteja ja heti tuli semmoinen olo, että kyllä mä haluan kokeilla kans. Mutta mä oon osittain töiden takia ja osittain vähän muista syistä sellainen, että mä en halua, että mun naamaa kauheasti näkyy netissä. Joten nyt te saatte hetken verran tuijottaa mun käsityökoria. Mä kohta esittelen, mitä siellä on, mitä se pitää sisällään tänään. Mä voisin itsestäni kertoa sen verran, että mä oon 32-vuotias. Mulla on mies ja 3 lasta. Lapset vanhin on ekaluokkalainen ja sitten on 5- ja 3-vuotiaat. Aika paljon kiirettä pitää niin arjessa silleen. Mä aika pitkälti pyöritän tätä meidän arkea kuitenkin, niin ei ole kauheasti aikaa käsitöille, mutta mä kyllä sit aina kun aikaa on, niin tykkään tehdä kaikenlaista. En ole hirveän taitava missään, mutta tykkään tehdä monenlaista juttua. Ja tosiaan mä ajattelin nyt näyttää, että mitä mulla on tällä hetkellä aktiivisesti kesken. Eli siis tää on semmonen kori, missä mulla on semmoset aktiivisesti kesken olevat käsityöt, eli sellaiset, joita mä nyt niin kuin teen tai ainakin kuvittelen tekeväni joko päivittäin tai tässä lähiaikoina. Sitten mulla on lisää keskeneräisiä ja kaikenlaisia aloitelmia tuolla lipaston laatikossa. Niitä mä voin sitten, jos toiste innostun tämmöistä tekemään, niin vaikka esitellä. Mutta täältä löytyisi nyt ekana tämmönen pikkupussukka, jonka mä oon itse ommellut. Ja mulla on aina joku semmonen keskeneräinen, jonka mä voin ottaa mukaan autoon, reissuun, pihalle, lasten harrastuksiin, mihin vaan. Se on joku pieni, mahtuu tämmöiseen pussukkaan ja se on joku, mitä on helppo tehdä, et ei tarvi ajattelua eikä vaadi mitään ohjetta. Ja no mä itse asiassa haluaisin kyllä näyttää muuten tämän pussukankin. Tää on musta aika ihana tää vuorikangas. Kaikki, jotka on elänyt lapsuutensa 80-luvulla niin kuin minä, niin tunnistaa hyvin C-kasetit. Ja täällä pussukassa on nyt tällä kertaa pipon alku. Vähän tämmönen tylsä, tavallista, sileetä, oikeeta, neulettavaan. Alku on ruskea tai tommonen vaaleanruskea ja nyt mä sitten jatkan tällaisella vihreällä. Tää on niinku nyt se tämän pipon värimaailma. Tää on menossa lahjaksi. En kylläkään ihan 100 varmaa vielä kenelle, koska tästä tuli nyt vissiin vähän pienempi kuin mitä mä olin alun perin tarkoittanut. Mutta katsotaan, kyllä sille käyttäjä löytyy. Se on nyt mulla ollut semmoisena mukaan otettavana tai pihalle otettavana käsityönä. No sitten täältä löytyy yksi oikeastaan jo valmis. Tuleeko se sieltä? Tää on siis ihan valmis neulepusero. Mutta siis mä tein tän tammikuussa taisin saada valmiiksi. Tammikuun kohdilta löytyy blogista, jos joku haluaa käydä katsomassa. Mutta tässä on pikkasen liian lyhyet hihat mun mielestä. Mä tykkään, että villapaidassa saisi olla aika pitkät hihat. Joten tää on nyt sitten täällä ollut mun korissa oottelemassa. Mulla on siellä lankakin jo valmiina oottamassa, että mä saisin aikaiseksi sen tehdä loppuun. Tai siis pidentää noita hihoja pari senttiä. Tää lanka on Drops Love You 3. Olisikohan tää ollut, nyt en uskalla mennä sanomaan, olisikohan se ollut puoliksi villaa ja puoliksi alpakkaa. En ole varma. No mutta kuitenkin tää nyt on ikävä kyllä myös hyvin nyppyyntyvää. Vähän harmittaa, kun on tehnyt ison työn ja sitten se menee heti tämmöiseksi nyppyseksi. Mut ihanan pehmosta ja tosi ihanan tuntusta kyllä päällä. Et kyllä mä oon paljon pitänyt tätä
puseroa, vaikka siinä on vähän lyhyet hihat ollutkin. Sitten täällä on tämmöinen murheenkryyni, johon mä tarvisin vähän neuvoja. Mulla on noi langat. Siis mä ajattelin, mulla on tämmöistä TT-kaakaolankaa, joka on tämmöistä lenkkialpakkaa. Ja sitten mulla on yli 10 vuotta hillottua Novitan Kid Mohairia. Ja mä ajattelin, että mähän näppärästi saisin näistä jonkun kivan tuubihuivin, kun mä neulosin näitä niin molempia yhtä aikaa. Et se olisi sitten sellainen vähän hempeen värinen ja pörröinen ja pehmeä semmoinen talvinen kiva tuubihuivi. Mutta ja siis kyllä mä edelleen ajattelen, että siitä voisi tulla kiva, mutta tämä ensimmäinen yritys meni nyt kyllä täysin pieleen. Katsotaan, tarkentaako toi mun kamera nyt nätisti, näki sitten vähän lähempää, miltä se näyttää. Siis nyt tosiaan tämä ensimmäinen versio, mitä mä aloitin, niin tehty ihan aina oikealla ja musta on aika kauhea. Ei kyllä niin kuin näytä yhtään sellaiselta, mitä mä olin ajatellut. Tätähän ei tietenkään voi purkaa, joten mä joudun nyt heittämään sit meneen ton alun. Ja aion kyllä nyt kokeilla uudestaan, mutta en oikein vielä tiedä mitä. Ja kun ei pysty purkaan, niin ei kauhean montaa epäonnistunutta yritystä kyllä haluaisi tehdä. Niin mulla on nyt sitten vähän ollut mietinnässä. Mietin, että toimisiko ehkä patenttineule. Tai sitten ihan sileä oikea neule. En tiedä. Jos jollain on jotain loistavia ideoita, niin oikein mielelläni kuuntelisin. Saa kertoa, mitä on mieltä. No sitten muita neuleita ei ole tällä hetkellä täällä kesken, mutta sitten mulla on siellä pari käsityölehteä, joista mun on tarkoitus vähän ommella. Tästä ensimmäisestä mä oon merkannut itselleni tämmöisen pitsimekon ohjeen. En aio tehdä pitsimekkoa itselleni, vaan haluaisin tehdä mulle töihin tommosen perustrikoomekon. Tää on joustavalle pitsille, niin kuin tässä ohjeessa tehty, niin mä ajattelin, että se voisi toimia trikoollakin. Mua vähän jänskättää, kun mulle ei yleensä niin kuin mitkään valmiskaavat sovi. Mä oon jotenkin vartalolta niin väärät mittasuhteet ja muuta, mutta katsotaan. Mä toivon, että tässä olisi hyvä kaava, kun mä inhoon kaavojen piirtämistä, niin sit se olisi kiva, jos sillä samalla kaavalla pystyisi tekemään monta. Tää on aika tämmöinen perusmekko, että niitä niin kuin varmaan tulisi käytettyykin. Mulla olisi itse asiassa kankaat odottamassa postissa, mutta en ole saanut haettua niitä vielä. Kaavat on piirtänyt, että varmaan lähiaikoina sitten pääsen tämän parissa työskentelemään. Ja sitten mulla on täällä toinen lehti. Tästä toisesta lehdestä mulla on tämmönen laukku. Merkkailtu. Sormi just eessä. Mulla on tekis mieli tehdä tämmönen niinku sen kokoinen laukku, mihin mahtuisi 1-2 yön tavarat. Kun meillä on kaikki semmoset sen kokoiset laukut jotain aika rumia, niissä on jotain uintiseuran logoja, kun mun mies valmensi uimareita aikanaan, niin mä en tykkää niistä. Mä haluaisin tehdä jonkun nätimmän. Mulla oli eka ajatus, että mä tekisin sen vanhoista farkuista, mutta nyt mä en oikein tiedä. Mä sain mun kaverilta myös ihan uutta farkkukangasta palasen, mutta en ole vielä mitannut, että riittäisikö se tuohon kassiin. Tai sitten voi olla, että teen jostain ihan muusta. En ole oikein vielä päättänyt. En oikein tiedä vielä, mitä haluaisin, mutta mä oon jättänyt tän tohon nyt vähän sillä mielellä esille, että ei ainakaan unohu, josko sen saisin jossain vaiheessa tehdyksi. Nyt mulla on hyvin harvinainen tilanne, kun mulla ei ole tän enempää käsitöitä täällä keskeneräisissä. Yleensä mulla siis on oikeasti paljon enemmän niin kuin neuleita varsinkin kerralla kesken. Mut sitten, käykö teille muille näin, että käsityökorin pohjalle kertyy vyötteitä ja kaikkea muuta pientä rompetta. Ihan hirveästi. Mulla ei ole täällä nyt saksia tai mittanauhoja tai muita, koska ne mulla yleensä kulkee tuolla käsitöiden pusseissa mukana. Ja sit mulla on tossa
lipaston päällä tää kori ja sitten lipaston ylälaatikossa on sitten vielä saksia ja mittanauhoja ja muita, niin ne löytyy sieltä. Mutta sitten tänne on tosiaan kertynyt, niin kuin näkyy, niin noita vyötteitä jokunen. Ja ne nyt pitäisi varmaan katsoa, että mitkä niin kuin voi heittää menee ja mitkä on noissa tämänhetkisissä tai kuuluu noihin tällä hetkellä kesken oleviin juttuihin. Mutta tosiaan hei, tämmösiä tällä kertaa. Ja katsotaan, josko niin mahdollisesti ensi kerralla sitten esittelisin vaikka niitä niin pitkäaikaissäilössä olevia keskeneräisiä taikka jotakin muuta. Kiva, jos jaksoit katsoa. Ja palautetta saa antaa. Ja sitten tosiaan hei, jos vaan oikeasti kellään mitään idistä olisi, mitä mä teen tämän mun epätoivoisen tuubihuivivirityksen kanssa, niin todellakin otan kaikki mahdolliset vinkit vastaan. Jotain pitäisi siihen nyt keksiä. Mut kiitos seurasta. Tää oli tämmönen anonyymi mini-podcast. Mä kokeilen nyt, että onko tässä mitään ideaa ja toimisiko tämmönen. Ja tavataan taas. Moikka!